Ei taa. Mycket
Just a little bit of food, sure, sure, sure. Royal.
Happy. Oh, there you go. Kiska se! Hyvä! Hyvä Annika! Hyvä Lotta! Aina hoitaa! Aina! Minä vetäydyn Aina! Show! Nyt saa paljon! Auta Iina! Auta Iina! Nyt saa pelaamaan! Jees, hyvä! Nyt aloitteet! Yksikkönen! Kympyvät! Mä nyt lähtee etiin!
14 pintaa ja pidetään tää kunalle! Vapaana!
Tyttö! Hyvä Mari! Hyvä Mari! Vi måste orka trycka in den sista nu! Härligt att se ändå! Bra! En faller den går på boll! Bra! Tittora!
kommer det! Maria! Mitä se keskikenttä? Ja mihin se pyytää syvyyden? Sara Nelonen!
Ready? Thank you. Good game. Thank you. Now we have the winner of the Big Annie Invitational 2017. It's our team from Finland called EPS. We have the captain of EPS. Now you got to move down here.